Mä näin unta susta eilen. Ootko nähnyt musta joskus? Kerro mulle millaista. Ehkä se oli sama yö, kun sielumme yhtyivät matkatakseen yhdessä ajassa ja paikassa. Luoden uutta todellisuutta, tulevaisuuteen valmistautuen. En oo menettänyt uskoani meihin. Kerro miten menee, mitä ajattelet nyt? Kiitos että laitoit mulle viesti. Se oli kaikkein kaunein vastaus, joo mä oon suhun rakastunut. Mä oon tunnustan sen puhtain sydämin. Sydämessäni täällä ei asu enää ketään. Sydämessäni täällä ei asu ketään.